Puhemies, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia arvoisat tiedotusvälineiden edustajat ja meidän ohjausryhmä ja myöskin tutkimusorganisaation edustajat. Tervetuloa tähän tiedotus- tai julkistamistilaisuuteen. Ja meillähän tosiaan julkistetaan tänä päivänä nyt tutkimustasa-arvo eduskuntatyössä. Tämähän on sillä tavalla harvinainen, että tällaista niin kuin kansanedustajille tehtyä tasa-arvotutkimustyötä ei ole aikaisemmin tehnyt, että meillähän on täällä virkamiehille ja niin kuin kansliahenkilöstölle, niin meillä on tehty jo 10 vuotta, joka toinen vuosi, ja viimeinen on tehty 2017, ja meillä on siitä sellaista pitkäjänteistä dataa, mutta kansanedustajille ei varsinaisesti ole, ja mielestäni on jo ollut aikakin. Niin, tervetuloa kuulemaan tasa-arvo eduskuntatyössä tutkimuksen tuloksia. Tutkimuksen käynnisti eduskunnan kansliatoimikunta edeltäjäni puhemies Maria Lohelan johdolla syksyllä 2017, ja tutkimuksen toteutti Oxford Research Oy. Tälle tutkimustyöllehän perustettiin myös ohjausryhmä, jossa on edustettuna kaikkien eduskuntaryhmien edustajat, ja meillä on täällä tämä ohjausryhmä nyt paikalla, ja ohjausryhmän puheenjohtaja, kansanedustaja Ulla Parviainen. Ja tässä tosiaan meidän Marjo Timonen tuossa jo kertoikin, että ensin me saamme kuulla tiivistetysti nämä tulokset, sen jälkeen Ulla Parviainen käyttää puheenvuoron ja myöskin sitten Maria Lohelalta olen pyytänyt, että hän käyttäisi puheenvuoron. Ehkä hieman siitä näkökulmasta, että miten kun aikoinaan, mikä oli se aikoinaan se peruste, mistä lähdettiin ja kertoisit vähän sitä historiaa ja miten itse koet nyt tämän tuloksen. Sen jälkeen, kun nämä on käyty, niin pohdin hieman sitten näitä tuloksia puhemiehen näkökulmasta. Ja kerron teille hieman sitten, että mitä nyt on jo tässä vaiheessa sitten tämän asian tiimolta tehty. Mutta nyt mä päästän irti tämän Oxford Research Oyn edustajan, ja taitaa siellä olla Anna Björk. Olkaa hyvä. Kiitos puhemies. Tässä kerron tutkimuksen taustoista lyhyesti, siihen voidaan käyttää vielä aikaa sitten varmasti kyselyosiossa. Eli kyseessä oli tämä kevään ja kesän aikana toteutettu kaksiosainen tutkimus, joka perustui Ruotsissa 2016 ja 2017 tehtyihin vastaaviin tutkimuksiin. Tähän kuului sekä kyselyosuus, joka tehtiin kansanedustajille maaliskuussa, ja tämän kyselyosuuden alustavien tulosten perusteella sitten muodostettiin haastattelukysymykset ja haastatteluihin kutsuttiin 34 kansanedustajaa, 17 miestä, 17 naista. Haastatteluiden jälkeen palattiin sitten vielä tähän kyselyaineistoon ja tarkennettiin tuloksia. Ja tässä raportissa, mikä tänään julkaistaan, niin nämä kaikki vastaukset käsitellään anonyymisti. Haastateltavia listaa ei julkisteta. Ja tästä syystä myöskään ei käytetä esimerkiksi suoria lainauksia tai anekdootteja, vaan pitäydytään siinä. Me ollaan keskitytty myös siihen, että tämä itse tutkimusprosessi sitten kuvataan mahdollisimman läpinäkyvästi tässä raportissa. Meidän pidemmittä puheitta näihin keskeisiin nostoihin, mitä sieltä tehdään, niin voidaan sitten avata niitä myöhemmin keskusteluissa. Isossa kuvassa tässä meidän aineistossa ei noussut esiin systemaattista sukupuolesta johtuvaa syrjintää tässä eduskuntatyössä. Tässä tutkimuksessa keskityttiin erityisesti kansanedustajien kokemuksiin siitä, minkälaista kohtelua he saavat ja minkälaiset mahdollisuudet heillä on toteuttaa tätä edustajan työtään. Tässä toisaalta sitten tuli esiin kaiken näköisiä ongelmakohtia ja solmukohtia, jotka kuvataan sitten myös tässä raportissa tarkemmin. Yksi tätä tutkimusta kehystävä asia on se, että edelleen on aika paljon näkemyseroja siitä, mitä tasa-arvonäkökulmaan, sukupuolta käsittelevän tasa-arvonäkökulmaan yleisesti ottaen katsotaan kuuluvan, ja kuinka paljon siihen sukupuoleen kiinnitetään huomiota eri tilanteissa. Edustajat kokivat laajasti, että heillä on hyvät vaikutusmahdollisuudet sekä eduskuntaryhmänsä kantoihin että puolueen asialistaan, eikä tässä ollut eroja sukupuolten välillä näissä vastauksissa. Edustajat samoin kokivat saavansa puhetilaa eduskuntaryhmässä, valiokunnassa ja suuressa salissa tämän kyselyn perusteella hyvin. Ja tosin miesten koettiin dominoivan puhetta eduskuntaryhmässä naisia enemmän, ja sitten ehkä semmoisia ongelmakohtia tuli enemmän haastatteluissa esiin.
No, joka tapauksessa tämä yleiskuva näistä mahdollisuuksista oli se, että edustajat kokevat, että nämä ovat aika tasavertaisia, mutta sitten ne ongelmat ehkä liittyvät siihen, mitä sanotaan tasa-arvon toteutumisesta. Eli kun esimerkiksi kysyttiin tai pyydettiin kyselyssä edustajia nimeämään vaikutusvaltaisiksi koetut henkilöt, niin 74% näistä nimetyistä henkilöistä oli miehiä. Tähän toteumaan liittyy myös puheenjohtajuuksien, varapuheenjohtajuuksien ja halutuimpien näiden valiokuntien jäsenyyksien jakautuminen sukupuolten välillä. Valiokuntien ja valiokuntajaostojen puheenjohtajista 18 on miehiä ja 5 naisia. Puolueiden ja eduskuntaryhmien puheenjohtajista 2/3 on miehiä tälläkin vaalikaudella. Ja naisia toisaalta sitten valitaan sinne varapuheenjohtajistoon, jossa liikutaan siinä sekä valiokunnissa, eduskuntaryhmissä siellä 50% tietämillä vähän yli vähän alle, ja puolueiden varapuheenjohtajista sitten yli 65% on naisia. Kyselyissä sekä naiset että miehet nimesivät tämmöiseksi halutuimmaksi valiokunniksi ulkoasiainvaliokunnan ja valtiovarainvaliokunnan. Ja miehillä näissä molemmissa on yliedustus suhteutettuna eduskunnan sukupuolijakaumaankin ja kokemukseen. Eräs toistuva teema tässä aineistossa olikin tällainen tiettyjen politiikka-alueiden sukupuolittuneisuus ja sen vaikutukset, joka ei ole uusi asia, mutta tämän aineiston mukaan ei myöskään juurikaan muuttunut asia. Eli talous- ja ulkopolitiikka edelleen koetaan aika voimakkaasti miesten dominoimiksi alueiksi, kun taas sitten täällä sivistys- ja sosiaali- ja terveyspuolella katsotaan, että on myös naisille enemmän tilaa ja ehkä jopa pääsääntöisesti enemmän tilaa. Ja nämä sukupuolittuneet oletukset näistä politiikka-alueista liittyvät myös siihen, minkälaista osaamista katsotaan liittyvän eri politiikka-alueisiin, eli mitä katsotaan, minkälaisen osaamisen katsotaan pätevöittävän esimerkiksi ulkopolitiikan asiantuntijaksi. Näihin kaikkiin yllä mainittuihin kohtiin liittyy, eli näihin puheenjohtajuuksiin ja politiikka-alueiden sukupuolittuneisuuteen liittyy myös tämä kysymys senioriteetin kertymisestä. Aineisto antaa viitteitä siitä, että tätä senioriteetin kertymistä tulisi tarkastella kriittisesti sen suhteen, kasautuuko se tai kerääntyykö se samalla tavalla miehille ja naisille. Senioriteetillä tässä ymmärretään enemmän kuin parlamentaarinen ikä, ja siihen katsotaan kuuluvan nämä puheenjohtajuudet esimerkiksi ryhmissä, valiokunnissa ja esimerkiksi ministerikokemus. Naisten on miehiä tämän aineiston perusteella vaikeampi kerryttää tätä senioriteettia, koska he eivät pääse näihin tärkeimpiin tehtäviin yhtä usein kuin miehet. Ja sitten toisaalta myös haastatteluissa toistui tällainen naisten esiin tuoma tarve pitää jatkuvasti itsestään meteliä tai olla äänessä ja vahtia sitä, että kun se oma vuoro siellä parlamentaarisen iän perusteella olisi, niin että myös sitten oma osaaminen tuodaan niin esille, että niitä paikkoja myös sitten saa. Ja tämän katsottiin, itse asiassa sekä mies- että naishaastateltavat toivat esille sitä, että tämä kertyy miehille automaattisemmin, tai sen koetaan kertyvän miehille automaattisemmin. Tässä ei ole tarkoitus sanoa, että senioriteetti pitäisi ohittaa tai että sitä ei tulisi ottaa huomioon, vaan että olisi syytä tarkastella kriittisesti tietyissä tilanteissa sitä, missä vaiheessa siihen vedotaan. Ja haastatteluissahan tästä puhuttiin yleisesti hyvin neutraalina tapana mitata tätä pätevyyttä joissain tilanteissa, mutta sitäkin suuremmalla syyllä tulisi ehkä kiinnittää siihen huomiota, että se todella on tasavertainen. Tässä kyselyissä ja haastatteluissa edustajilta kysyttiin myös kokemuksia häiritsevästä kohtelusta tai käytöksestä eduskunnassa. Tästä keskusteltiin monesta näkökulmasta ja kyselyssä kysyttiin tällainen monikohtainen oma kysymyksensä häiritsevästä kohtelusta. Suurimmat erot sukupuolten välillä näissä liittyivät puheen keskeytykseen ja kokemuksiin siitä, että oma alkuperäisidea viedään, joita naiset raportoivat enemmän tai kokemansa enemmän. Seksuaalista häirintää ja seksistisiä vitsejä edustajat raportoivat myös kohdanneensa eduskuntatyössä, mutta näissä sukupuoli ei vaikuttanut tilastollisesti merkitsevästi tähän kokemusten yleisyyteen.
Se kyselyssä 12 naista ja 17 miesedustajaa kertoi kokeneensa seksuaalista häirintää eduskunnassa. Ja näiden seksistisien vitsien, mitä myös kysyttiin siinä Ruotsin mallin mukaisesti, niin näiden kohdalla nämä numerot olivat niin, että 41 naista ja 60 miestä ilmoittivat kuulleensa näitä. Ja kun nämä nyt suhteutetaan siihen vastaajien sukupuolijakaumaan, niin tässä ei noussut sitä eroa esiin. Näissä haastatteluissa tätä häiritsevää käytöstä ja kohtelua käsiteltiin ennen kaikkea siltä kannalta, että onko tiedossa esimerkiksi, ollaanko tietoisia jonkinnäköisestä yhteisestä toimintalinjasta tai näistä toimintaohjeista. Ja tässä kävi ilmi, että edustajilla on hyvin vaihtelevia käsityksiä siitä, miten näitä virallisen linjan mukaan tulisi käsitellä näitä häirintää ja häiritsevää käytöstä käsitteleviä tapauksia. Ja sitten toisaalta myös oli paljon erityyppisiä näkemyksiä siitä, että miten tulisi käsitellä ja toisaalta, että onko siitä yhteistä linjaa. Monet haastateltavat nosti esiin tämän viimeaikaisen häirintään liittyvän keskustelun ja katsoivat sen pohjalta, että tilanne on parantunut eduskunnassa myös, koska asioista ollaan tietoisempia ja julkisuus tekee myös tehtävänsä. Sekä kyselyssä että haastatteluissa sivuttiin myös kysymystä sosiaalisesta mediasta. Ja sukupuolinäkökulmasta, jos ajatellaan näitä eroja näiden vastaajien välillä, oli merkittävää eroa siinä, miten naiset raportoivat saavansa seksuaalissävytteistä palautetta sosiaalisessa mediassa, eli naiset raportoivat saavansa tätä enemmän. Mutta sitten kaikista vastaajista 72,3% kertoi saaneensa suoria uhkauksia. Tässä ei ollut sukupuolten välillä tilastollista merkittävää eroa. Ja haastatteluissa, kun tätä asiaa sivuttiin, niin kansanedustajat kokevat jollain lailla, moni kokee aika normalisoituneeksi normalisoituneeksi osaksi kansanedustajan työtä tämän uhkaavan palautteen saamisen. No sitten viimeisenä oikeastaan kokonaisuutena niin nostettaisiin vielä se, että kyselyn perusteella itse asiassa edustajat kokevat työnsä hyvin kuormittavana, ja tässä ei ollut myöskään sukupuolten välillä eroa, toisin kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ja selkeästi aiempaan verrattuna useammin tämä työn ja perhe-elämän yhdistäminen koettiin sekä mies- että naiskansanedustajien yhteiseksi asiaksi, jota haluttaisiin helpottaa ja edistää. Tähän ehdotettiin esimerkiksi lastenhoidon järjestämistä eduskunnan tiloissa, tai sitten etätyömahdollisuuksien parantamista, tai sitten myös istuntoaikataulujen uudistamista niin, että aikataulut selkeytyisivät ja mahdollistaisivat sitten enemmän läsnäoloa esimerkiksi perheen luona. Mutta tässä tätä toivat esiin sekä miehet että naiset ja halki eri eduskunta- ja ikä- ja kokemusryhmiä. Tässä lyhykäisyydessään nämä keskeiset tulokset ja mielelläni vastaan kysymyksiin yhdessä kollegani kanssa tässä myöhemmin sitten. Kiitos. Arvoisa puhemies ja hyvät läsnäolijat, minulla on ohjausryhmän puheenjohtajana ilo todeta, että meidän työ on nyt valmis ja minä lämpimästi kiitän puhemiehenä toiminutta Maria Lohelaa siitä, että tämä käynnistyi, selvitys eduskunnan tasa-arvosta. Eduskuntaryhmät nimesivät siis jokainen ryhmä oman edustajansa tähän ohjausryhmään ja meitä oli siellä naisia ja miehiä, eli tasavertaisesti melkein mukana. Lisäksi ohjausryhmässä oli professori Maria Lähteenmäki ja tietenkin meidän kallisarvoiset viranhaltijat, jotka olivat tätä työtä viemässä eteenpäin. Me olemme hyvin tarkkaan pyrkineet pysyttäytymään tässä toimeksiannossa ja olemme saaneet antaa mielestäni hyvin tutkijoille omaa apuamme siitä, millainen Suomen eduskunta on ja millä tavalla sitten kenties poikkeamme Ruotsin parlamentista, niin että tästä tulisi tietyllä tavalla kuitenkin oman näköinen työmme, vaikka me vertaamme tai käymme Ruotsin parlamentin pohjalta tätä. Eli minä koen, että ohjausryhmä on saanut olla tutkijoiden tukena ja antanut oman näkemyksensä siinä esimerkiksi kyselyn lomakkeen tekovaiheessa, niin hyvinkin olimme mukana. Minä lämpimästi kiitän tutkijoita.
ja myöskin meidän virkamiehiä, että olemme tässä vaiheessa. Ja on ilo tänään luovuttaa nyt tämä työ sitten puhemiehen käyttöön. Emme ole tehneet johtopäätöksiä, emmekä ryhtyneet antamaan toimenpiteitä, vaan jätämme sen puhemiehen tehtäväksi. Kiitos. Kiitos rouva puhemies, hyvät naiset ja herrat. Onpa mukavaa olla tätäkin tilaisuutta nyt täällä todistamassa. Silloin kun itse toimin puhemiehenä, niin en tiedä, uskaltaisinko väittää, että ehkä sukupuoleni vuoksi minuakin oli helpompi lähestyä näissä tasa-arvoon liittyvissä kysymyksissä. Ja vastaanottiin kuitenkin jonkinlaisia toiveita ja kysymyksiä, huomioita ja huoliakin siitä, että koetaan, että ehkä naisten ja miesten vaikutusmahdollisuudet eivät aina ihan tasaisesti tunnu jakautuvan. Ja kysyttiin ja pyydettiin, voisiko tälle asialle tehdä mitään. Tässä talossa ei taida kauhean montaa juttua arjessa vastaan tulla, johon voisi noin vain suinpäin rynnätä, että tehdäänpäs näin, vaan täytyy miettiä, että miten tästä eteenpäin ja mitä tavoitellaan. Idea tähän tutkimukseen ei todellakaan ollut alun perin omaani, vaan juuri tämä tässäkin viitattu Englannissa ja Ruotsissa tehdyt tutkimukset. Olin viime vuoden huhtikuussa eduskunnan feministiryhmän järjestämässä tilaisuudessa, pidin siellä avauspuheenvuoron ja olin hyvin vaikuttunut niistä esityksistä, joissa kerrottiin perinpohjaisista tutkimuksista, jotka on Englannissa ja Ruotsissa tehty, ja tästähän se idea sitten lähti, ja eduskunnan taitavien virkamiesten tuella sitten alettiin ideoimaan ja valmistelemaan sitä pohjaa, joka sitten pystyttiin myöhemmin kansliatoimikunnalle tarkemmin esittelemään, ja mä olen todella innokas itsekin kuulemaan juuri, että mikä on puhemiehen ajatuksia, että mitä seuraavaksi ja miten me täällä eduskunnassa ja sitten kansanedustajatkin niin katsotaan tulevaan ja mietitään, että millä tavalla ehkä juuri tämmöisessä tärkeässä nivelkohdassa, kun vaalitkin on lähestymässä, niin aina ne on semmoisia hyviä hetkiä myös ehkä arvioida sitä omaa työtämme ja miten me voisimme monissa eri asioissa toimia paremmin. Kiitoksia ja kiitoksia perinpohjaisesta työstä myös tutkijoille. Kiitos. No niin, kiitoksia tutkijoille, kiitoksia ohjausryhmälle ja kiitoksia edeltäjälleni. Todellakin tämän tutkimuksen tavoitteena oli tuottaa tietoa, jonka pohjalta voidaan kehittää eduskuntatyötä ja eduskunnan työkulttuuria. Siitähän tässä aina pitää lähteä, että Pohjanmaalla sanotaan, että kaatunutta maitoa on turha itkiä, nyt pitää vaan lähteä lykkimään eteenpäin ja miettiä, että miten mennään eteenpäin. Täällä on mielestäni tämä raportti on rakennettu hyvin, siellä on 9 kohtaa ja 9 teemaa näistä ytimistä, mitä sieltä nousee, ja siinä mielessä helppolukuinen. Ja itse olin tosi ilahtunut siitä tutkimustuloksesta, että eduskunnan tasa-arvotilanne koetaan hyväksi, joskin haasteita riittää, kuten kuulimme. Erityisen hyvä tulos on, että kansanedustajat kokevat vaikutusmahdollisuutensa eduskunnassa hyviksi sukupuolesta riippumatta. Mutta sitten työ- ja perheen yhteensovittamisen vaikeudet nousivat tässäkin tutkimuksessa esille, samoin kuin monissa muissa vastaavissa eri työyhteisöjä koskevissa tutkimuksissa. Olen erilaisissa ministeripesteissä aikoinansa pohtinut hyvinkin paljon tätä työ- ja perheen yhteensovittamista, ja kun me puhumme tänä päivänä perheystävällisestä yhteiskunnasta, puhumme siitä, että miten meidän pitäisi saada syntyvyys nousemaan, ja miten meidän pitäisi saada vauvoja lisää, ja miten meidän pitäisi niin kuin olla tällaisia niin kuin perheystävällisiä työyhteisöjä, niin kyllähän se totta kai pitäisi niin kuin tästäkin talosta lähteä tämä asia, eikä vaan hyvissä ja tällaisissa juhlapuheissa. Ja tämä teema nyt nousi myöskin esille kansanedustajan haastattelussa, ja se on tuttu jokaiselle kansanedustajalle, myös itselleni. Pikaista puuttumista edellyttävät niin ikään tulokset näistä kokemuksista häiritsevästä kohtelusta ja käytöksestä. Myös kokemukset uhkaavasta palautteesta sosiaalisessa mediassa vaativat toimia. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle osana meneillään olevaa eduskunnan toiminnan kehittämistyötä. Mehän ollaan käynnistetty viime kevään aikana jo näitä toimia, siis yleensä toiminnan kehittämiseksi täällä, mutta nyt tämä saa niin kuin uusiakin vivahteita ja eteenpäin mennään.
Olen jo tässä puhunut ohjausryhmän puheenjohtajalle, että ohjausryhmä ei nyt pääse millään lailla pois tästä vielä. Kyllä ohjausryhmältä toivon, että jaksatte vielä jatkaa tässä. Ja koska ohjausryhmä on ollut eräällä lailla tämän asian ytimessä ja ollut valmistelemassa ja tekemässä tätä, niin nyt toivon, että sieltä myös te jatkatte työtänne ja nimenomaan mietitte konkreettisia toimia hyvän eduskuntatyön mahdollistavien työolojen varmistamiseksi. Kansliatoimikunta, joka tämän tutkimuksen tilasi, tulee ylimpänä hallinnollisena päättävänä elimenä sitten linjaamaan käynnistettävät konkreettiset toimenpiteet mahdollisimman pian. Meillä on myös työsuojelutoimikunta ja eduskunnan turvallisuutta kehittävä työryhmä, jota muun muassa, jota siis edustaja Kääriäinen johtaa. Ja sitten nämä kaikki työryhmät nyt, jotka liittyy asianosaisina tämän asian niin kuin läpikäymiseen, tämän kokonaisuuden, tämän tutkimustulosten läpikäymiseen, niin jatkavat totta kai ja arvioivat näitä tuloksia ja kukin tykönänsä sitten miettii, miten voidaan tehdä. Ja niin kuin sanoin, kansliatoimikunta on sitten se, joka nämä kerää. Mutta sitten korostan myöskin sitä, että eduskuntaryhmillä on suuri vastuu myöskin näiden tulosten käsittelystä ja siitä, että kun puhutaan esimerkiksi vaikutusmahdollisuuksista ja siitä, että ääni kuuluu ja myöskin siitä niin kuin toisen ihmisen ja työkaverin kohtaamisesta, niin siellä on eduskuntaryhmillään suuri merkitys. Ja sitten vielä lisäksi, ei missään nimessä vähäisempänä, niin sanon, että meistä jokaisen pitää katsoa myös peiliin. Ei katsoa toista, vaan katsoa myös itseään. Sitten erityisenä asia nyt tähän loppuun vielä sanon tästä, että siellä selvityksen mukaan 12 naista ja 17 miestä on kokenut seksuaalista häirintää ja luvut siis kuvaavat sitä selvitysajankohdan tilannetta. Meillä ei ole aiempaa vertailutietoa. Niin pitää muistaa, että eduskunta on kansanedustajan työpaikka, jossa on noudatettava työpaikan pelisääntöjä. Työpaikalla on varmistettava työturvallisuus ja tarvittaessa ryhdyttävä työsuojelutoimiin. Tasa-arvo eduskunnassa -selvityksessä esille nousseet tiedot ja luvut häiritsevästä kohtelusta ja seksuaalista häirinnästä ovat vakava viesti, jotka edellyttävät toimia. Eduskunnan kanslian henkilöstön kokemuksia epäasiallisesta kohtelusta ja seksuaalista häirinnöstä, sitähän on seurattu jo systemaattisesti 2010 vuodesta lähtien ja joka toinen vuosi on oltu niin kuin tehty sitä tutkimusta ja saatu sellaista pitkäjänteistä tietoa siitä, että ja on tehty tekoja ja toimia sen eteen, että näin ei tapahtuisi. Ja siinä on sitten myöskin työterveyshuolto ollut mukana ja työsuojelutoimikunta. Eli eduskunnalla on kyllä valmiudet tarttua näihin toimiin. Me emme ole ensimmäistä kertaa tätä asiaa pohtimassa. Ja siitä syystä sanonkin, että häirinnän kitkemiseen syksyn aikana on käynnistyttävä viiveettä. Ja ihan nämä samat toimijat tässä nyt sitten lähtee liikkeelle. Ja vielä sitten totean, että meillähän on kanslian henkilöstöä varten olemassa ihan ohjekin epäasiallisen kohtelun ja häirinnän estämiseksi. Ja ohjeen mukaista toimintamallia tullaan käyttämään nyt sitten myöskin kansanedustajien kohdalla tähän ei-toivotussa käytöksessä siihen liittyen. Ja vielä totean sen, että kaikille riittää töitä. Ja näihin pikaisesti käynnistyy erilaisia toimenpiteitä. Kansliatoimikunta kokoontuu jo tällä viikolla ja alustavasti jo keskustellaan siellä, mutta sitten jatketaan sitä työtä, kun saamme sitten myöskin ohjausryhmän ajatuksia lisää. Vakava asia, tartuttava on. Nyt arvoisat median edustajat, olkaa hyvä, nyt voidaan kysellä. Ja jos mä saan pyytää vaikka tutkijan tänne paikalle ja ohjausryhmän edustajan myöskin, jos haluatte, mutta ainakin tutkija, niin mä uskon, että tutkijalle niitä kysymyksiä erityisesti tulee. No niin just, selvä, olkaa hyvä. Tulkaa vaikka molemmat, niin tulee tasa-arvoinen tunnelma. No niin, täällä on verkkolähetyksiä käynnissä ja pyytäisin, että puhutte hyvin selkeästi, kun esitätte kysymyksen ja kerrotte myöskin nimenne ja medianne. Ja täällä on tämä mikki sitten, joka kiertää eri puolilla. Mika Leikko sieltä aloittaa. Odotatko hetken, niin saa tämän mikki. Mika Leikko, Ilta-Sanomista. Kysyisin tuosta seksuaalista häirinnästä. Lukuhan on järkyttävän suuri, jossa 149 haastateltu, joista
yksi viidestä, 29, 17 miestä, 12 naista, niin voisitte kertoa, että minkälaista tämä häirintä on, ketkä sitä tekee, tai niin, ketkä häiritsee, missä sitä tapahtuu. Niin. Joo, anteeksi. Kyllä. Eli tässä kyselyssä niin se kysymys oli muotoiltu niin, että oletteko olleet seuraavanlaisessa tilanteessa eduskunnassa ja oletteko kohdanneet seksuaalista häirintää. Ja nyt kun tässä ei eritelty sen enempää sitä nimenomaan näitä toimittajan mainitsemia alakysymyksiä, niin tämän aineiston perusteella en pysty siihen vastaamaan tarkemmin. Myöskään haastattelujen perusteella tästä ei ole niin kuin riittävästi dataa niin, että voitaisiin kohdentaa tätä tällä tavalla. Tämän asian tutkiminen vaatisi oman kysymyspatteristonsa ja laajemman haastattelumateriaalin vielä siihen, jotta saataisiin riittävästi tietoa näistä yksityiskohdista. Jos kysyisin näin, niin haastatellaanko täällä eduskuntatalossa vai eduskunnan ulkopuolella? Kysymys oli muotoiltu niin, että kysyttiin suoraan sitä, onko eduskunnassa, eli se viittaa tähän taloon, sitä ei kysytty, kuka ahdistelee ja ketä ahdistelee, muuta kuin, että oletteko kohdanneet. Anita Simola. Länsimediasta, kiitos. Heräsi kysymys, miksei näitä asioita ole sitten tutkittu edustajien keskuudesta jo aiemminkin, koska teillä eduskunnan henkilökuntaa on lähes 10 vuotta sitten aloitettu, kun muistetaan, että kyllähän näitä aika ajoin julkisuuteen on pulpahdettu Kalakukovicista lähtien, että kyllä näitä on ollut täällä maailman sivu, niin miksi vasta nyt? Kiitos. Tämä varmasti, en osaa tietenkään tähän sanoa, olen itse tullut tähän tehtävään tuossa helmikuussa, ja nyt mun mielestä meidän ei kannata nyt niitä syyllisiä ruveta tässä etsimään, että kuka tätä ei ole käynnistänyt. On hienoa, että tämä on nyt käynnistetty, ja tässä on nyt meillä dataa, jota voidaan sitten pitkäkestoisesti seurata myös muina vuosina, ja turha lähteä nyt sitä spekuloimaan, miksei tätä ole aikaisemmin tutkittu. Hyvä nyt. Ole hyvä, Tuomas. Tuomassa on Suomen tietotoimistosta. Tämä pisti silmään tämä uhkaava palautteen saajien määrä 72,3%, ja kertoi sellaisia suoria uhkauksia. Tuntuu todella korkealta lukemalta, kun ottaa huomioon, että uhkailu on laissakin ymmärtääkseni kiellettyä. Niin ja sitten tässä kerrotaan myös, että tämä koetaan niin normalisoituneeksi osaksi edustajan työtä. Eikö tämä ensinnäkin aika niin kuin suorastaan käsittämätöntä, että tällainen asia koetaan normalisoituneeksi, ja mitä on ne keinot, millä tähän voidaan puuttua? Joo, tämä on mielestäni, minun kiinnitti myöskin itse huomiota tuohon, että tässä on sellainen vaara, että kun sitä tulee, niin kuin tässä tutkimustuloksessakin, niin näkyy, että sitä tulee paljon, niin on aina vaarana, että siihen ihminen turtuu. Se on ihan mitä tahansa tällaista niin kuin häirintää, tai on paljon myöskin niin kuin perheväkivallasta tutkittu aikoinansa sitä, että kun perheessä on jotain, niin kuin esimerkiksi perhe- ja lähisuhdeväkivaltaa, niin monesti siinä niin kuin siitä vaietaan ja eräällä lailla siihen turtuu. Ja tässä on varmasti erittäin hyvä huomio tämä, mikä toimittaja tähän nosti, että todellakin näihin asioihin voi turtua, ja se on eräällä lailla normaalia, ja sitä ajatellaan, että se kuuluu tähän tehtävään, mutta se ei kuulu. Tämä on työpaikka siinä missä, ja ammatti siinä missä muukin, ja kenenkään ei tarvitse uhkailua kestää eikä sietää. Ja meillähän on tästä asiasta keskusteltu jonkin verran siinä yhteydessä, kun edustaja Kääriäinen johtaa tässä talossa sellaista turvallisuustyöryhmää, ja me mietittiin tämän talon turvallisuutta. Ja olette varmasti kuulleetkin siitä, että täällä on tehty paljonkin muutoksia tämän työryhmän esitysten mukaisesti, ja ollaan tekemässäkin liittyen tähän fyysiseen turvallisuuteen. Ja tämä työryhmä on asetettu kansliatoimikunnassa jatkamaan toimintaansa
myöskin tulevaisuudessa ja pohtimaan nimenomaan sitä kansanedustajien turvallisuutta. Ja ei ainoastaan fyysistä turvallisuutta, vaan myöskin tällaista niin kuin henkistä turvallisuutta ja sitä, että täällä olisi turvallista tehdä työtä ja mielen rauha säilyisi. Ja sitä työtä jatkaa tosiaan tämä työryhmä. Siinä on taas myöskin näitä kansanedustajia. Ja se työryhmähän luovutti minulle keväällä sen oman työnsä liittyen tähän fyysiseen turvallisuuteen ja sovittiin jo siinä, että jatkuu tämä. Me tullaan tekemään muutoksia ja selvittämään niitä, mitä keinoja on kansanedustajilla. Meillähän on täällä esimerkiksi turvallisuusjohtaja, joka ottaa heti vastaan. Meillä on sovitut säännöt siitä, että jos tällaisia uhkauksia tulee, kehen otat yhteyttä. Ja se jo huomattiin, kun tässä on keskusteltu näistä saaduista tuloksista, että nämä kaikki säännöt on kirkastettava nyt kaikille tietoon, että kun esimerkiksi tein sellaisia vähän pistokokeita ja kysyn, että tiedätkö, kehen otat yhteyttä, jos jotain tällaista näet siellä sähköposteissa, niin ei välttämättä sitä oltu niin kuin tietoisia siitä, että mitä kaikkea, mihin otat yhteyttä, mutta nyt nekin kaikki säännöt sitten kirkastetaan ja ohjeet, että mihin voit ottaa yhteyttä. Meillä on täällä erittäin hyvä turvallisuusyksikkö, joka lähtee sitten heti ottaa yhteyttä tällaisissa uhkaustilanteissa niin eteenpäin ja talon ulkopuolelle turvallisuusviranomaisiin. Lehto jatkaa. Joo, mikä Lehto Ilta-Sanomat. Nollatoleranssi kai pitäisi olla kaikilla työpaikoilla. Mitä se kertoo, jos eduskunnassa kansanedustajista yksi viidesosa kertoo tulleensa seksuaalisesti ahdistetuksi ja 2/3 kertoo siitä, että on kuullut seksistisiä vitsejä ja puheita? Se kertoo siitä, että paljon on työtä tehtävää ja kun ajattelee sitä, että tämä talo on tietysti, pitää aina muistaa tietysti, että tämä talo on myös pienoiskoko Suomen kansasta ja meillä on paljon tutkittua tietoa siitä, että tätä on nyt ilmassa ja tätä on niin kuin työyhteisöissä. On hyvä, että tätä asiaa nostetaan esiin ja on hyvä, että tämä tutkimus tehtiin, koska nyt saatiin selville myöskin näitä tutkimustuloksia. Mitä se kertoo? Se kertoo siitä, että myös tässä talossa on tehtävä paljon toimia. Ole hyvä, Tuomas, ja sitten demokraatin toimittaja. Joo, tässä sitten kanssa puhutaan tästä perheen ja työn perheen yhdistämisestä ja nousee esille esimerkiksi tämä mahdollinen tai ajatus siitä, että voitaisiin lastenhoitoa järjestää eduskunnan tiloissa. Täällä on juuri toteutettu mittava remontti, niin onko tämä ajatus siitä, että tänne nyt alettaisiin jonkinlaista lastenhoitoa järjestää, niin onko se ihan fyysisesti mahdollinen? En ota tässä vaiheessa vielä kantaa siihen. Tämä oli mun mielestä vain esimerkki tässä tutkimustuloksessa ja mitä on esimerkiksi tullut näissä haastatteluissa esille. Tutkijat pystyvät siitä paremmin kertomaan ja pyydänkin, että kerrotte, että mitä sieltä tuli. Mutta kaikki nämä nyt katsotaan, että mitä sellaisia työ- ja perheen yhteensovittamiskeinoja meillä olisi. On tärkeää, että tänne voi tulla ja hakeutua myöskin perheelliset kansanedustajat ja myöskin sellaiset, jotka matkojen päästä tänne kulkee, koska olisi aika erikoista, että täällä olisi vain henkilöt, joilla ei ole perhettä. Ja itse näen, että tällä yhteiskunnalla on paljon tekemistä perheystävällisyyden ja yleensä tällaisen niin kuin myöskin lapsimyönteisyyden näkökulmasta, jos me aiotaan saada syntyvyys lisääntymään, niin joka on tuiki tärkeää tälle Suomelle, niin meidän pitää miettiä myöskin tätä työ- ja perheen yhteensovittamista. Mutta nyt tutkijat varmasti tarkentaa hieman sitä, että mitä sieltä nousi. Palaamme näihin syksyn aikana. En ota tässä vaiheessa mihinkään kantaa, että mitkä ne keinot olisi sitä työtä ja perhettä yhteensovittaa. Sen vaan sanon, että meillä on siis pilvin pimein tutkittua tietoa, kehittämisehdotuksia. Esimerkiksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on tehnyt tällaisen työ- ja perhehankkeen. Sitten Työterveyslaitos on tehnyt paljon tutkittua tietoa siitä, miten työtä ja perhettä voi yhteensovittaa. Ne on kaikki siirrettävissä myös tähän työhön, kunhan niitä vaan sovelletaan sitten. Mutta katsotaan sitten kaikessa rauhassa tämän syksyn aikana, mitä tälle voi tehdä. Joo, eli mä voin vastata Paavola Juhamatti Oxford Researchilta siis. Toinen tekijä tässä tutkimuksessa, niin mehän ei tässä tutkimuksessa anneta mitään toimintasuosituksia. Eli se oli ihan
tehtävä, eli me tarkasteltiin, mikä se tilanne täällä tällä hetkellä on, ja mitään toimenpidesuosituksia ei annettu, mutta nostettiin esiin jotain tämmöitä ajatuksia, mitä siis näistä haastatteluissa meille nousi esiin. Eli tässä työn ja perhe-elämän yhdistämisen kohdalla tätä lastenhoitoasiaa puhuttiin myös istuntoaikojen sovittamisesta ja erilaisista etätyömahdollisuuksista, esimerkiksi niiden parantamisesta, tämmöitä asioita, mitä meille haastattelusta nousi esiin. Yleistihän tästä perhe- ja työelämän yhdistämistä on hyvä todeta, että se on kyllä hieno huomaa, että tämä on tämmöinen, mikä on perinteisesti oltu naisten asia myös eduskunnassa, että naiset ovat nostaneet tätä esiin, mutta nyt selvästi tässä meidän tutkimuksessa tämä oli molempien sukupuolten asia, eli perheelliset ihmiset sukupuolensa katsomatta kokivat tämän hyvin tärkeäksi, että näitä mahdollisuuksia parannetaan ja myös sitten tämän, että se on, aiheuttaa paineita sukupuoleen katsomatta sitten tämä, niin kuin, jos ne mahdollisuudet eivät ole hyvät. Ismopojan demokraattinen edestä. Tässä mainittiin, että kansanedustajien verkosto tai edelleen sukupuolipolitiikan ja valiokunnat, niin onko tälle vuodesta mitään toimenpiteitä? Nyt pitää muistaa sellainen asia, että hyvin pitkälle ryhmät päättää sen, että miten missäkin ryhmässä valitaan ne valiokuntien jäsenet. Ja sitä tuossa nyt viittasin, että myös ryhmillä on tässä tehtävää, että me emme voi niin kuin sälyttää sitä, mikä pitää ryhmien itse pohtia liittyen nyt esimerkiksi tähän teemaan, niin se on ryhmien pohdittava. Ja palaamme sitten siihen, että ja kun me ollaan ryhmien kanssa tästä käyty läpi tätä, niin katsotaan sitten, minkälaisiin toimenpiteisiin mahdollisesti ryhmät lähtee. Mutta ryhmäpuheenjohtajat voivat tästä teille sitten myöskin kommentoida. Olen käynyt ryhmäpuheenjohtajat, kutsuin eilen, kaikki ei ihan päässyt, mutta kutsuin heidät eilen pakeilleen ja käytiin nämä tutkimukset läpi. Sitten myöskin tänä päivänä on aamulla käyty läpi puhemiesneuvoston kanssa ja meillä on ihan valmiuksia sitten lähteä keskustelemaan erilaisista vaihtoehdosta, mutta ei näistä, ei tänä päivänä vielä mitään yksittäisiä muutoksia. Ole hyvä, Ali. Vielä tuohon perheen ja työn yhteensovittamiseen mainitsit etätyön. Miten puhemies näkee, onko tulevaisuudessa ja kuinka pian se voisi olla mahdollista, että valiokuntakokoukset voitaisiin hoitaa niin, että virtuaalisesti maakunnassa edustajat olisivat Skypen välityksellä mukana? Kiitos. En ota tähän nyt mitään näihin yksittäisiin ehdotuksiin, niin en ota kantaa. Aivan niin kuin tutkijat tuossa totesi, että he ovat raportoineet sen, mitä yksittäiset kansanedustajat näissä haastatteluissa on tuonut esimerkkiä näistä keinoista, mutta en ota tässä vaiheessa minkään yksittäiseen toimenpiteisiin kantaa. Tämä pitää katsoa kokonaisuutena. Pitää kuitenkin muistaa sitten eduskuntatyö ja että siinä on, se on joissain tilanteissa hieman erilaista kuin jotkut muut työt, että aina pitää suhteuttaa sitten myöskin siihen työn kuvaan ja siihen, että mitä täällä tapahtuu täällä talossa ja mitä pitää tehdä sitten ihan tässä talossa. Nyt näin käsiä pystyssä, oliko tässä kaikki kysymyksiä? Hyvä näin ja kiitoksia kaikille.